oikein hyvältä tuntuu. Tämä on ollut huikea matka ja nyt vielä kun se sai tämmöisen päätöksen, niin tuntuu kyllä tosi hyvältä. Kilpailu oli aika mielenkiintoinen kokemus ja suht haastavakin, että me mentiin aika syvälle meidän toimintaan. Mutta loppujen lopuksi me saatiin sieltä hyviä ideoita irti ja totta kai tämä voitto aina tuntuu hyvältä. Kyllä mä ihan kaikille asiakaspalveluorganisaatioille, jotka vaan vähänkään niin haluaa toimintansa kehittää ja mennä ehkä sitten sinne pintaan syvemmälle nimenomaan katsoa, että mitä tehdään paremmin ja näin. Tästä saa todella hyvää tietoa. No, nyt oikeastaan mä lähetän semmoisia terveisiä tsemppiä loppuvuoteen ja hymy huulee, vaikka poikkeustilanne vieläkin päällä, niin eteenpäin ja kohti menestystä.